Oikein hyvää torstaita, hyvä Suomi-areena-väki. Tervetuloa seuraamaan keskustelua otsikolla Diginatiivien työelämässä kaikki on toisin vai onko? Mun nimeni on Kirsi Almsiira ja mä toimin tämän tilaisuuden juontajana. Lähdetään liikkeelle tämän nuoremman sukupolven kanssa siitä, että minkälainen on ihanne työnantaja? Mun mielestäni ihanne työnantaja ottaa huomioon sen nuoren iän. Eli ei odoteta sitä 10 vuoden työkokemusta ja sitten kuitenkin annetaan tilaisuuksia oppia heti kun on tullut se oppio, niin sitten annetaan seuraava, että on mahdollisuus kehittää itseään siinä. Kyllä mä jotenkin näen sen, että oppilaitoksessa on totuttu opiskelijoita kohtaamaan yksilöinä. Esimerkiksi opintopolut henkilökohtaistetaan niin, että jokaiselle opiskelijalle tarkistetaan se aikaisempi osaaminen ja rakennetaan se oma henkilökohtainen polku. Ja aivan samoin haasteena voisi olla, tai oikeastaan sellaisena niin kuin toiveena työnantajille ja tulevaisuuden yrityksille, että pystyttäisikö me henkilökohtaistamaan myös työelämää. Mun mielestä niin nimenomaan toi arvokeskustelu on tosi tärkeä, koska yritykset pystyy laittamaan mitä tahansa arvoja listoilla, mutta mä luulen, että nuoret on tosi valveutuneita siinä, että ne näkee niiden sanojen läpi. Että jos on joku arvo, niin sitä oikeasti pitää toteuttaa. Oli se sitten, no vastuullisuus on sellainen, mitä kaikkien yritysten pitäisi, mutta nuoret näkee nopeasti, että okei, nämä sanoit, ne on vastuullisia, mutta ne ei välttämättä ole. Työyhteisön merkitys ja ei pelkästään esihenkilöiden toiminta tai johtaminen, vaan ihan se kollegoiden välinen niin kuin yhteys ja toiminta, että miten se pelaa, niin se on tosi korostunut tänä päivänä. Yksi isoimpia niin kuin sitouttamistekijöitä itse asiassa on niin kuin tutkimusten mukaan tänä päivänä on juuri se työyhteisö, että minkälaista siellä on olla töissä. Ja kyllä me tiedetään jokainen, niin kuin, että jos siellä töissä on kivaa, iloista ja mukavaa, niin siellä paremmin viihtyy. Totta kai palkkakin on edelleen tärkeä, mutta sen rinnalle ja osittain jopa ohi on noussut tämän tyyppisiä tekijöitä viime vuosina. Kuinka tärkeää teille, Jalmari, Vilma ja Sanni, on se, että se työnantaja jollain tavalla edustaa samanlaisia arvoja, mitä te itse edustatte? Se on tosi tärkeää. Kyllä mun mielestä nyt ollaan niin kuin siinä ytimessä. Ja niin varmaan sellainen, mikä nuorille kanssa on tärkeää, on se hyvinvointi siellä työssä. Tämä on niin kuin tosi hyvä sellainen sitouttamisen keino, että jos sä voit hyvin fyysisesti, henkisesti, niin sitten sä myös haluat jatkaa siinä samassa työpaikassa. Minkälainen, Vilma ja Sanni, teidän mielestä on hyvä johtaja? Mitä siltä vaaditaan? Tietenkin se, että se kuuntelee sitä ja on just niin kuin avoin sille, että jos sulla on joku idea kehittää sitä, niin sä otat kiinni siitä ideasta. Mä näen, että tämän päivän opiskelijat ja tulevat työntekijät on tottuneet itsearviointiin ja palautteen vastaanottamiseen ja palautteen antamiseen. Että siinä olisi meidän työnantajilla vielä paljon opittavaa, että miten treenattaisi sellainen palautteen antamisen kulttuuri, että se olisi välitöntä ja aitoa. Että siinä voisi aidosti sanoa, että tätä mä ihmettelen tässä työssä tai tämän tekisin toisin. Meillä on opiskelijoita, joilla on viimeisintä ja uusinta tietoa, että onko työnantajat valmiit kuulemaan sitä ja hyödyntämään sitä ja tekemään esimerkiksi jotakin muutoksia siellä omassa organisaatiossa. Niin kuin Sanni tuossa sanoi, että olisi sellainen, että työnantajan olisi hieno ja ihanteellinen johtaja olisi sellainen, joka antaisi mahdollisuuden niin uusille ideoille ja ajatuksille. Että sitä toivoisin, että sitä sosiaalistuu niin äkkiä siihen omaan yritykseen tai siihen työpaikkaansa, että muutaman vuoden päästä ei osaa aina ihmetellä niitä asioita, mitä ihmetteli tullessaan. Tämä on mielenkiintoinen, että miten työn hakeminen ja rekryminen. Äsken puhuttiin uravalmennuksesta, että Teija sanoi uravalmennuksesta ja CV-valmennuksesta. Ja ne on tärkeitä, jos ajattelee niin kuin työelämään tulevia henkilöitä. Voi olla tosi nuoriakin ja välttämättä ei ole semmoista niin kuin ehtinyt kertymään niin kuin yhtään välttämättä vielä kesätyökokemusta. Ei ole, se on täysin uusi maailma, se työmaailma. Sen takia tämän tyyppisiä palveluja tarvitaan. Mutta sitten tämä itse rekrytointi, niin se on voimakkaassa murroksessa myös. Jos ajatellaan perinteistä tapaa hakea töitä, niin sehän perustuu juuri siihen, että tehdään CV ja luetaan työpaikkailmoituksia ja sitten haetaan siihen. Meillä on aloja tällä hetkellä, missä se on kääntynyt täysin päälailleen ja me tiedetään se. Eli toisinpäin, että työn tekijän tai yksilön ei tarvitse hakea työpaikkaa. Hänellä on tietonsa jossakin. Yleensä ne voi olla LinkedIn-profiilissa tai ne voi olla jossakin muussa profiilissa, ne voi olla YouTube-kanavassa tai missä tahansa. Että me työnantajina saadaan myydä työpaikkamme työntekijöille ja yksilöille. Eli mikä on palautteen merkitys? Joo, se jos saisi sitä palautetta niin kuin henkilökohtaisesti, eikä sitä lukee jostain ilmoitustaululta, että hei työntekijät, olette tehneet näin väärin.
vaan se, että sä saisit just sen palautteen ihan omiin korviin asti. Teija, mitä ajattelet palautteen merkityksestä työelämässä? Mä ajattelen, että se on ihan älyttömän tärkeää sekä se positiivisen että kehittävän palautteen näkökulmasta. Ja kuten mä jo sanoin tuossa, niin meidän opiskelijathan on tottuneet arvioimaan jo omaa toimintaakin. Eli semmoinen itsereflektiokyky on todella paljon niin kuin parempaa tällä hetkellä, mitä vaikka sukupolve taaksepäin, vaikka itselläni oli. Että ei meitä opetettu vielä koulussa arvioimaan omaa onnistumista ja sitä, missä mä olen hyvä ja missä täytyisi kehittää. Mutta omia lasten kanssa se on ihan arkipäivää, että jo päiväkodista saakka lapsia opetetaan arvioimaan ja pyytämään palautetta ja käydään palautekeskusteluja. Monesti ajatellaan, että se palautteen antaminen tapahtuu niin esihenkilöltä työntekijälle, mutta kääntäisin sen toisinpäin. Ja se, mitä olen erityisesti nuorissa havainnut, nuoret on tosi paljon rohkeampia antamaan palautetta esihenkilöilleen, johtajilleen ja yrityksille. Se on, niin kuin, ne on joskus jopa ihan huvittavia tilanteita, kuinka suoraan se tulee ja kuinka hyviä ne on. Me on aika lailla yhtä ääneen todettu se, että työelämä on muuttunut aika paljon tässä viimeisten vuosien aikana. Mennään tästä 5 vuotta eteenpäin. Mitä sä, Jalmari, kuvittelet tekeväsi? Millaista sun työ on 5 vuoden päästä? Tai hyvä, koska niin mä oon aina ajatellut, että se mitä mä teen 10 vuoden päästä, niin sitä ei vielä ole. Jos miettii tubettamista, sitä ei käytännössä ollut ammattina silloin, kun mä aloin tekemään 2012 ekan tube-videon. Tai sitten nyt me tehdään Web3-lohkoketjuteknologia meidän startupissa, niin eihän niin sellaistakaan, tai on tietenkin ollut. Niin mä itse koitan kehittää koko ajan itteeni ja koitan pysyä sen oppimisen aallon harjalla ja sitten niin saa nähdä. Eli jotain uutta toivottavasti ja innostavaa. Entä sitten työnantajapuolella? Mikä on muuttunut 5 vuoden kuluttua? Millaista se on silloin? Mä uskon, että se vaikka on nähty jo tämmöistä isoa teknologista murrosta, mutta nimenomaan tuohon tämmöiseen joustavaan työn tekemiseen, hyvien osaajien löytämiseen, siihen liittyy kansainvälinen työvoima ja siihen liittyy nämä, mutta tämmöinen alustojen päällä, alustoilla työskentely ja sitä kautta niin kuin työnantajien puolelta, että osataan hyödyntää ja rakentaa sen tyyppisiä alustoja, jotka mahdollistaa nimenomaan työntekijöille semmoisen joustavan ja omien arvojen ja oman sen vapauden toteuttamisen myös. Ja aika paljon pidemmällä ollaan 5 vuoden päästä siinä. Meidän on pakko olla ja sitten itse toivon ja osin uskon, että muutamia tämmöisiä isompia kysymyksiä oltaisiin ainakin saatu aluille ratkaistua, että kuten niin kuin työvoimapula, osaajapulat tietyillä aloilla ja sitten meidän niin kuin ikärakenteeseen liittyvät haasteet ja sitten siellä niin kuin alku- ja keskivaiheilla ja loppupäässä myös tämmöiset työkyvyttömyyden haasteet, että niihin meidän pitää niin kuin saada lääkkeitä ja semmoinen varovainen toive, että 5 vuoden päästä oltaisiin vähän paremmassa jamassa kuin tällä hetkellä niiden asioiden suhteen. Tässä keskustelussa olivat mukana Lassi Määttä, Jalmari Karvinen, Sanni Korpinen, Vilma Keto ja Teija Harju. Oikein paljon kiitoksia kaikille ja kiitoksia teille, hyvä yleisö. Kiitoksia, Pori.